Very good evening again from Finland, from Finnish Lapland. Oikein hyvää iltaa taas kaikille täältä Suomen Lapista. We have now the meditation of Archangel Michael and about angels. Nyt meillä on enkelten taikka enkeleitä kohdistuva oleva mietiskely ja mietiskelemme myös arkenkeli Mikaelia. There are some problems now in our music, so I hope we can smoothly run through, but there might be coming some little moments of silence, but just continue your meditations and we try to work with the music. Täällä on meillä jotakin ongelmia nyt musiikin kanssa, että saattaa tulla pieniä taukoja, mutta mietiskelkää niillä hiljaisuuden hetkillä. Yritetään nyt viedä tämä lähetys läpi. So today is traditionally the day of Archangel Michael, 29th of September. Traditionaalisesti tätä päivää 29. päivä syyskuuta vietetään arkenkeli Mikaelin päivänä. And also this week has been in the Christian churches so-called the week of angels, and we have been working with the angels and thinking about the whole idea who are the angels. Tätä viikkoa traditionaalisesti myös kutsutaan kristikunnassa enkelten viikoksi ja olemme mietiskelleet enkeleitä. So we all may contemplate during this short meditation about the angels. Who are those whom we call angels? Ketä ovat nuo, joita kutsumme enkeleiksi? So let us salute and at the same time invoke angels who would like to maybe participate with us in our work. Kutsukaamme nytten enkeleitä ja virittäytykää meihin. Kenties siellä on enkeleitä, jotka haluavat työskennellä meidän kanssamme. So I'm sorry, our iPod has today its own mind. Tällä meidän iPodilla on ihan oma mielensä tänä päivänä. So let us hope that this little iPod is he or she is going to work with us. Toivotaan nyt, että tämä iPod työskentelee meidän kanssa. En tiedä, onko hän miespuolinen tai naispuolinen. So when we think about angels, we have very little knowledge about the angels. Kun ajattelemme enkeleitä, meillä on hyvin vähän tietoa enkeleistä. When we think about really real occult knowledge, jos ajattelemme oikein todellisesti okkultista tietoa. But some churches, they have, I know that in Orthodox church they have very much about secret knowledge about angel, which is not delivered to average humanity.
tiedän, että ortodoksisella kirkolla on paljon tietoa enkeleistä, jota ei sitten paljasteta tavalliselle ihmiskunnalle. In one sense that is a sad thing that we don't have real teaching about angels. On toisaalta surullista, että meillä ei ole todellista opetusta enkeleistä. You know that in occult tradition and literature there are some writings about really good writings about angels. In the Theosophical Society there was also some books, and Manly P. Hall has been really revealing some inner knowledge, but in average ways we are not talking really esoterically about angels. Jos ajattelemme traditiota teosofisessa piirissä, siellä Manly P. Hall on paljastunut joitakin asioita, todellisia asioita enkeleistä, mutta jos ajattelemme keskivertoihmiskuntaa, niin meillä ei ole kunnollista tietoa. We have knowledge about angels which is based very much upon New Age movement and has some reflections of individuals who have had experiences on New Age liikkeessä, jossa on yksilökohtaisia kokemuksia enkeleistä. But the angels are something that we, especially disciples, should start to be connected to and start to gain understanding and really real cooperation with angels. Mutta meidän tulisi oppilaina saada kosketusta enkeleihin ja oppia työskentelemään enkeleiden kanssa tietoisesti. One of the most fascinating images for me is this image about Pistis Sophia. Yksi viehättävimmistä tai kiehtovimmista kuvista on minulle tämä Pistis Sophia. I have been for years and years looking and trying to find some hints about angels, and this image, and in iconography we get a lot of occult knowledge. Ikonografiassa me saamme paljon okkultista tietoa. The angels are put in ranks in different orders. Enkelit laitetaan eri ryhmiin ja järjestöihin tai järjestelmiin. When you compare these knowledge about the feminine deities, you very often have this color red. Kun katsot näitä feminiinisiä olentoja, niin niihin liittyy yleensä aina väri punainen. And this how Pistis Sophia is described, illustrated here, she has wings, which for me then tells about the line of solar angel. Tämä, millä lailla Pistis Sophia on tässä kuvattu ja näiden siipineensä, niin vihjaa minulle, antaa jotain kuvaa aurinkoenkeleistä. And when you study about this, how these feminine deities who have the color red, how they protect humanity, and what kind of things, virtues they are teaching humanity and what they are bringing, it is very sure that there are some hints about solar angels in action. Kun ajattelemme, mitä nämä enkelolennot tai feminiiniset olennot tuovat ja vartioivat ja antavat erilaisia hyveitä ihmisille ja avustavat siinä, ne hyvin paljon minusta kertovat aurinkoenkeleiden tarinaa, taikka ainakin niihin on liittyneinä aurinkoenkelit. So, as said, that the angels are forming different groups, and I don't know what to do about these groups, because there are
so many different ways of express them, and they are varying. So when you compare different sources, you see that we really do not have real or truthful knowledge yet. Kun vertaamme eri lähteitä, niin ne vaihtuvat niin moneen otteeseen, että siitä näemme, että meillä ei ole vielä oikeata tietoa enkeleistä. Master DK is teaching us in relationship how the soul of fire is descending, and in some of the functions what the angels and those entities from angel kingdom what they are doing for humanity, but still it is only a little corner that he is opening for us. Mestari DK kertoo meille todella paljon enkeleistä ja enkelikuntaan kuuluvista olennoista, jotka tuovat meille erilaisia tulia, mutta sekin on vain pieni kulmaus, joka on hänen taholtaan valotettu. These angels are, when they are forming so-called choirs. Nämä enkelit muodostavat erilaisia niin sanottuja kuoroja, and they are equivalent for the keys. Ja ne ovat samanarvoisia kuten avaimet. So these choirs, when you think about cooperating really with angels, they could perform the key for the certain creation, the line of creation. And that's why this knowledge is kept so secret, because we humans have to really gain understanding. We could have all kinds of experiment and create all kinds of things which are not according to the law and according to the plan, if we would know how to organize and order these different keys and different choirs. Sen tähden tämä opetus pidetään ihmisiltä niin salattuna, koska jos me tietäisimme nämä avaimet, jotka enkelit muodostavat, he muodostavat kuoroja ja siinä mielessä avaimet. Ja näitä manipuloimalla ihminen pystyisi luomaan erilaisia asioita, mutta jos ihmisellä ei ole tietoa, loisimme asioita, jotka eivät kuulu lainalaisuuteen eikä suunnitelmaan. And then when we think about those really great deities, the Devic deities, which are called Maharaja Lords, they are the rulers of the certain planes, and they are the transmitters of the sacred word, which is sounded by the mouth of God, or we can think about in different ways how the word is descending and how the different choirs is first listening and then transmitting forward. Pyhän sanan jakaminen eri kerroksiin ja eri luomakuntiin on Devojen alaisuudessa, ja he kuuntelevat ja sitten taas välittävät tuon värähtelyn taikka pyhän sanan eteenpäin. The high ones are guardians of the planes. Nuo korkeammat olennot ovat näiden tasojen hallitsijoita. But in general, when you think about the Christian worlds, they are said that they are the messengers of God. They bring the messages from God. Kun ajattelemme kristillistä perimätietoa, niin enkelit ovat niitä, jotka tuovat ihmisille viestiä. We can think about now it's the time of Libra, and the opposite sign is Aries, and in Aries comes Archangel Gabriel to bring the message to Mary. Nyt on vaan aika ja vastamerkki Oinas on, jossa tapahtuu arkkeenkeli Gabrielin tulo, joka tuo viestin sitten Marialle. When you think about Mary, what Mary is representing, and it is very interesting that in many tradition it is the woman who is taking the message first.
monissa traditioissa nainen on se, joka ottaa ensin viestin. So it's the woman who is the first disciple. Nainen, joka on ensimmäinen oppilas. So the message from God is delivered to Mary first. Ensin sana tuodaan Marjalle, and then 9 months later in Capricorn, Gabriel comes again, and there he is delivering the message to the group of people who were the shepherds on the field, the average humanity. Ja sitten tuodaan ryhmälle viesti, jota olivat nämä paimentalaiset tuolla pelloillansa, ja he kuulivat Gabrielin viestin. Interesting things for us to contemplate what this all is meaning. Mielenkiintoisia asioita mietiskellä, mitä nämä kaikki sitten meille tarkoittavat. For humans, there is the great mystery. Ihmiskunnalle meillä on suuri mysteeri, the mystery of solar angels. Aurinkoenkelten mysteeri. Those angels who were descending from very high places, nämä enkelit, jotka laskeutuivat hyvin korkeilta tasoilta. And there we again have the mixed knowledge and messed knowledge. Tässä meillä taas kerran on sotkettu tieto. Tässä Blavatsky is calling these descending or so-called fallen angels, which means the falling into the matter from high place. Blavatsky kutsuu näitä langenneeksi enkeleiksi, eli langeta aineeseen korkealta paikalta. So the fall is not in that sense falling into one's consciousness, but falling consciously into the lower states. Tämä ei ole siinä mielessä, että tietoisuus tekee takapakkia, vaan että tehdään tietoisesti laskeutuminen alempaan olomuotoon, into the willing imprisonment, tämmöinen tahdonalainen vankilaan tuleminen. This falling of the angels, which are called in one of those sources of theosophy, Satans. Nämä laskeutuneet enkelit, heitä kutsutaan joissakin osioissa saatanoiksi, but the meaning of the word has been lost from us, so the Satan for us is meaning the evil ones, and that's why we have to be very careful when we talk about these things, that we are not stepping on the toes of some people or some thought forms which are very strong, that we are not gaining misunderstanding. So it's good still to keep in mind that the knowledge of angels is really missed, and it has been purposefully done so. Eli nämä enkelolennot, joita kutsuttiin tai kutsutaan saatanoiksi, niin meidän tulee olla erittäin huolellinen, milloin käytämme näitä nimiä, koska tämä tieto on tahallisestikin sotkettu. So that's why we call solar angels, and it's good name for us to just to understand that these great ones, the great beings, descended into matter in order to hasten the evolution and helping humanity to move forward in little bit more speeded manners. Nämä enkelit, jotka laskeutuivat auttaakseen ihmiskuntaa niin, että ihmiskunnan kehitys nopeutuisi. So now we will contemplate about this whole thing, and let us try to really go into that understanding that behind every single one of us we have or at least almost every single one, there are some groups which are in different line of evolution or a different line of purpose at the moment,
But in general, we can say that every single one has the solar angel connected to oneself. Yleisesti voimme sanoa, että jokaisen ihmisen takana on aurinkoenkeli. And this great one is trying to help us to move forward. And if we haven't been contemplating during this week about our, we cannot say our own solar angel, but that angel who is related to our evolution, we could for a while contemplate that amazing united work and this amazing love which is poured into us and to us in order to gain for ourselves, for us, the every single incarnation success, that how this incarnation is going. Virittäytykäämme nyt näihin enkel-olentoihin. Voimme sanoa, että melkein jokaisella ihmisolennolla on oma aurinkoenkelinsä, ja jos emme ole mietiskelleet nyt vähän aikaa, niin mietiskelkäämme nyt ja koittakaamme saavuttaa tuosta rakkaudesta, joka kohdistuu meihin ja joka pyrkii kohottamaan meidät ja saavaan joka ainoassa inkarnaatiossa menestyksekkään lopun. We have a piece of music here. It takes a little bit time when I'm finding it. Just meditate now.
There is also one tradition which is called the esoteric tradition of Mary Magdalene. It is told that there is a teaching which is going or has been going from mouth to mouth. There is a gospel of Mary Magdalene, that there are some pieces left of it, something which is also destroyed. Traditio kertoo, että on olemassa esoteerinen tieto Maria Magdalenasta, joka kulkee suusta suuhun. On Maria Magdalenan evankeliumi, josta on hävinnyt osia. This, when you have the image, as you see again that there is the red, the color red on her, and that seems to be this kind of a global knowledge in different tradition that you find that color red. For us, of course, we relate that to the first ray. Tuo traditio näyttää olevan ympäri maailmaa, tietysti se viittaa meillä tuohon ensimmäiseen säteeseen. But these colors are interesting if you look that she has the underneath the green vestment. Nämä värit ovat minusta mielenkiintoiset. Hänellä on vihreä tuo alusasu. And these two rays, when we think about the third ray and the ray of the mother and the first ray, the red colored ray, the ray of the father, that they are united, because that is so, that mother and father are united. And then she holds the egg, which is the sun, or the new beginning. Hänellä on tuo muna kädessään, joka on uusi alku. It is also the symbol of the teaching, and that is very important in relationship to this image. Tuo muna on myös opetuksen symboli, ja sen tähden se on erittäin tärkeää. She holds the chalice. Hänellä on tuo malja. It has many connotations and aspects in it. For us, in our group, which we call the Blue Rose Sisterhood, we have the symbolism of the chalice. We consciously try to build the consciousness and a chalice for the consciousness, for the Christ consciousness. But this chalice is where the blood of Christ is held, or the lineage of the living lineage of the tradition, how the family from Jesus was going forward. Tuo malja on myöskin veren symboli, mutta myöskin sen symboli, että tuo linja Jeesuksesta meni eteenpäin Marian kautta, Maria Magdalenan kautta. So very many mysteries for us, and that is always when we talk about esoterically about goddesses of or feminine side or soul side or the angel kingdom. Aina kun me puhumme enkelikunnasta tai feminiinistä linjasta, esoterista linjasta, jumalattarien linjasta, kaikki ovat mysteeriä. We have so distorted knowledge and all kinds of belief systems that it is almost always difficult to talk about calmly about these things and trying to figure out together. But there is still so much the male attitude over the teaching that especially in the West we are not allowed even think about that the female beings would bring anything higher, and that's why it is sad, because it is just bringing cleavages and also untruth. On surullista, että tuo feminiininen linja pyritään sulkemaan, koska se varsinkin täällä lännessä hyvin paljon silloin sulkee myös sen todellisen opetuksen. So we just recognize now this
important teaching for us about the colors and also about the symbolism of the egg, which is related in that sense also the Davidic kingdom, because Maria, the mother of the Christ, is called the mother of angels or the queen of angels. So through those female figures, also something what is stored for humanity in order to cooperate with the angels were held in their understanding and in their knowledge. Myöskin tuo yhteys enkelkuntaan näiden marioiden kautta ylläpidettiin. So also this tradition tells that Mary said to some people, because she was giving a lot of teaching, and also that what Jesus had told her, she was the one who was having those, could we say that some of the secrets, as it is always with the husband and wife, how the secrets are shared. Tämä sanotaan, että Maria kertoi tällaisen lausahduksen muutamille ihmisille, koska hän opetti Jeesuksen opetuksia. If you are seeking, it is the Holy Spirit that is seeking in you. Jos etsit, se on Pyhä Henki, joka sinussa etsii. And so be assured you will find. Ja niin voit olla varma, että sinä löydät. Recognizing this, you have found already. Sen huomioimalla olet jo löytänyt. And what you have found is life. Ja se, mitä olet löytänyt, on elämä. So we will go back to the day, which is Archangel Michael's day. Blavatsky is calling Archangel Michael as the planet Saturn, or she is calling Saturn as Archangel Michael. Blavatsky kutsuu Saturnusta arkienkeli Mikaeliksi. He has a lot of different symbolism, and I was already earlier mentioning that there are those different archangels who have particular symbols belonging to them. Kuten aikaisemmin puhun, näillä arkienkeleillä on tietty symboli, joka liittyy heihin. Always Archangel Michael has the sword in his right hand. Aina arkienkeli Mikaelilla on miekka, joka on hänen oikeassa kädessään. He is the protector. Hän on suojelija. He is especially the protector of humanity. Hän on erityisesti ihmiskunnan suojelija, and he is the leader of the angelic hosts and armies. Hän on enkelten johtaja ja armeijoiden johtaja. In these images he has either this long sphere or spectre, and the other in the other image he has the shield. But there are different forms of those, and then we have the scales that we are seeing in the next image. Arkeenkelillä on myöskin tuo keihäs taikka sauva, ja sitten toisessa kädessä hänellä on tuo kilpi. Indicating when he has this shield, indicating his aspect of protector. Kun hänellä on tuo kilpi, niin se ilmentää hänen tätä suojaavaa muotoaan. So let us just meditate upon these ideas and the idea of Archangel Michael, which is called He Who is like God, how he is protecting the world. Ajattelemme nyt arkienkeli Mikaelia, jota sanotaan hän, joka on Jumalan kaltainen, joka vartioi maailmoja.
And in this image you have the very traditional image of Archangel Michael. Ja nyt tässä näette hyvin traditionaalisen kuvan arkenkeli Mikaelista. The sword in the right hand and the scales on the left hand. Oikeassa kädessä miekka ja vasemmassa puntari. And in that sense, or in this image, you can have the understanding or how the Libra and the idea of Archangel Michael being the Saturn are related to each other. Thus, the Saturn, the scales, it is the highest ruler in Libra. Saturnus, joka on korkein hallitsija Vaassa, eli puntarit. Tässä näemme tämän yhteyden. But then the most common idea of Archangel Michael is that he has the devil under his feet or foot, or sometimes you see the serpent, the snake. But here you have the more human figure of the devil. The arkenkeli Mikaelin jalkojen alla on paholainen, joskus se on käärmeen muodossa, kuten muistatte. But this, that the whole world at the moment needs protection. DK is talking about the great defending wall, which is built by the great ones and the masters. But there are also angelic forces which are helping humanity and holding those protective walls. Puhutaan suojaavasta muurista, joka rakentuu mestareiden suurten olentojen taholta, mutta myös enkelit rakentavat näitä suojauksen alueita ja seinämiä pelastaakseen ihmiskuntaa. So now we will go aligning and going deeper into this protection idea, and let us call the protection for humanity. Kutsukaamme nyt ihmiskunnalle suojelua.
And let us now invoke the angels in general and trying to have the contact with the angels, knowing that the angels, when we talk about the work, they have also their own mind, and they, with their or by their free will, they will participate in any ceremony if they wish to do so. Enkeleillä on oma tahto ja he osallistuvat seremonioihin oman tahtonsa, vapaan tahtonsa mukaisesti. But when you think about your high experiences wherever, either it has been in ceremonies, rituals, in churches or concerts, in the nature, when angels come, and those with whom we can cooperate, they always uplift us, and they always bring some kind of sacred energy or joyful, rejoicing energy. Aina kun enkelit saapuvat, he tuovat mukanaan ilon ja riemun energian taikka pyhän energian. Me nyt kutsumme enkeleitä yleisesti ja virittäydymme enkelikuntaan. Veni Sancte Spiritus, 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 veni Sancte Spiritus. Come, Holy Spirit, from heaven shine forth. With your glorious light, veni Sancte Spiritus. Veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus. Come, Creator Redeemer, come, generous Spirit, come, light of our hearts, veni Sancte Spiritus. Come from the four winds, O Spirit, come, breath of God, disperse the shadows over us, renew and strengthen your people. Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus. Veni Sancte Spiritus, veni
when we try to understand the angels, we have to be willing to rehearse a long time. Kun haluamme olla yhteistyössä enkelten kanssa ja oppia ymmärtämään enkeleistä jotakin, meidän tulee olla tekemisissä enkelten kanssa hyvin pitkän ajan. The cooperation is happening telepathically and also it's like you are getting the touch of this other world. Yhteistyö tapahtuu telepaattisesti ja kosketuksen välityksellä, kosketus toisesta maailmasta. Now we will go into the part where we salute now also the masters, but also now this time those angels who are working with those masters, or we can think the affiliation. Me nyt tervehdimme mestareita ja myös niitä enkeleitä, jotka liittyvät näihin mestareihin. If you are willing, we will do a mudra, which is the mudra of air. Thus, we are now in the energies of Libra, which is the air sign. Voimme tehdä tällaisen mudran, joka on ilman mudra, koska nyt on vaan energiat. It is that you make a chain with your thumb and forefingers in both hands. You chain them and then you lift the other finger straight behind the chain so that you can have it's like it's not exactly the eternal sign, but it is the chained eternal sign. And you can keep that mudra if you so wish during this invocation or salutation when we salute these great ones and also the angels. We can generally align now with these worlds, the human kingdom and the angel kingdom. Voimme virittäytyä nyt näihin kahteen maailmaan, ihmiskuntaan ja enkelikuntaan. The angel evolution, the parallel evolution to humans. So align with your line of evolvement. Virittäydy nyt omaan linjaasi, jota pitkin edistyt. Being very aware that you have someone before you. Olen erittäin tietoinen, että joku on edelläsi, or someone's, taikka jotkut. And then behind you come the one and the ones that you are responsible for. Ja takanasi kulkee joku tai jotkut, joille sinä olet velvollinen. We just align this cooperation, this band of movement. Me virittäydymme tuohon yhteistyöhön ja tuohon pitkään nauhaan, evoluution nauhaan. And in that sense to your master, we can align with our solar angel, our guardian angel as well, and our soul. Voimme virittäytyä aurinkoenkeliimme, sieluumme ja myöskin meidän vartijaenkeliin. And maybe some other angels that you know that they are around you helping in your work. Ehkä niihin enkeleihin, jotka tiedät, että ovat yhteistyössä kanssasi.
We salute them with love. Tervehdimme heitä rakkaudella. And if you see or know your soul ray, see that color pouring into your aura. Jos tiedät oman sielun säteesi, näet tuon värin täyttävän aurasi. And if you don't know, you can always visualize the indigo blue. Jos et tiedä, voit aina nähdä tuon indikon sinisen. Now we align with the hierarchy, the Great White Brotherhood. Also we can align with these angels that we are going to invoke. Ja virittäydy myös näihin enkeleihin, joita kutsumme. We salute Master Moria. Tervehdimme Mestari Moriaa and also the Lord Agni and the angels on the mental plane. Myöskin Herra Agnia ja mentaalitason enkeleitä. And we can visualize beautiful fire red. Voimme visualisoida kauniin tulen punaisen. We salute Master Kutumi. Tervehdimme Mestari Kutumia. And those blue rose angels and Rajdeva Lord Varuna. Tervehdimme myöskin sinisen roosan värisiä enkeleitä ja Herra Varunaa. Visualizing the color indigo blue. Visualisoidin indikon sinisen värin. We salute the Master Paul the Venetian. Tervehdimme Mestari Paul Venetsialaista. And the green Devas of Healing and Archangel Raphael. Tervehdimme vihreitä parannuksen devoja ja arkenkeli Rafaelia. And we visualize beautiful spring green. Visualisoimme kauniin kevään vihreän.
We salute Master Seraphis Bey. Tervehdimme mestari Seraphis Beytä, who is preparing the meeting with the human and Deva Kingdom. Hän, joka valmistelee nyt ihmiskunnan ja Deva-evoluution kohtaamista. And we also align with the Lord Indra. Ja virittäydymme myös Herra Indraan. And we see this golden yellow color ja näemme kullankeltaisen värin. Salutations to Master Hilarion. Tervehdimme mestari Hilarionia. And align with these orange devas of the mental plane. Ja virittäydymme mentaalitason oranssin väristen devojen kanssa. And we visualize the beautiful orange color. Visualisoimme kauniin oranssin värin. Salutations to Master Jesus. Tervehdimme mestari Jeesusta. And also those great rose devas of churches and the angels of the Christ. Tervehdimme ja virittäydymme roosanvärisiin kirkkojen enkeleihin ja Kristuksen enkeleihin. And we see beautiful rose color. Ja näemme kauniin roosan värin. Salutations to the unnamed seventh ray Johan. Tervehdimme nimeämätöntä seitsemännen säteen Johania. And we align also with the great Rajadeva Lord of Kshiti. Virittäydymme suureen Rajadeva Herraan Kshitiin and Violet Devas ja violetteihin devoihin. And we see the beautiful violet color. Näemme kauniin violetin värin. Salutations to Bodhisattva, Manu and Mahachohan. Tervehdimme kolmea suurta ylevää Bodhisattvaa, Manua ja Mahachohania.
Salutations to the three Buddhas of activity. Tervehdimme kolmea aktiivisuuden Buddhaa. Salutations to the three great Rajadeva lords, Shiva, Brahma and Vishnu. Tervehdimme kolmea suurta Rajadeva herraa, Shivaa, Brahmaa ja Vishnua. And we try to have very living and very real understanding image of this great hierarchy of all kinds of different deities, great intelligences and great potencies. Pyrimme saamaan erittäin elävän ja oikean kuvan tästä suuresta kokonaisuudesta, suurten olentojen ja energioiden, hallitsijoiden, kokonaisesta hierarkiasta ja rakenteesta. We salute our Father in heaven. Tervehdimme Isämme taivaassa in Shambhala, Sanat Kumara. Shambhalassa, Sanat Kumaraa.
We have gathered in your name. Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And let us open to his presence. Avautukaamme hänen läsnäololleen. Let us respond the energies of the living Christ. Avautukaamme elävän Kristuksen energioille. Master D.K. says, it might be of interest here to point out that when he comes whom angels and men await, on ehkä mielenkiintoista sanoa, että kun hän tulee enkeltensä kanssa, jota ihmiskunta odottaa, and whose work it is to inaugurate the new age, and so complete the work he began in Palestine 2000 years ago. Ja lopettaa se työ, aloittaa uusi aikakausi ja lopettaa, täydellistää se työ, jonka hän aloitti 2000 vuotta sitten Palestiinassa. He will bring with him some of the great angels. Hän tuo mukanaan joitakin suuria enkeleitään, as well as certain of the masters, kuten joitakin mestareita. The angels have ever been active in biblical history. Enkelit ovat Raamatun historiassa olleet aktiivisia, and will again enter into the lives of human beings, ja taas jälleen kerran tulevat ihmisten elämään, with more power than has lately been the case, mutta suuremmalla voimalla kuin aikaisemmin on ollut kyse. The call has gone out for them again to approach humanity. Kutsu on kulkenut jälleen kerran lähestyä ihmiskuntaa. And with their heightened vibration ja heidän korottuneessa värähtelyssään and superior knowledge unite their forces with those of the Christ and his disciples for the helping of the race. Ja heidän korkeammassa tietoisuudessaan yhdistää voimia niiden kanssa ja Kristuksen ja hänen oppilaittensa kanssa auttaakseen ihmiskuntaa. So this time has come. Christ is very near. He has said that wherever two or more are gathered, there in his name there he will be, and we were gathering in his name consciously. So we can sense the presence of the Christ. Me tietoisesti virittäydymme häneen ja hänen nimessään. Voimme tunnistaa hänen värähtelynsä. He is so near to come forth. Hän on niin lähellä tullakseen esiin. Also it is said that on 25 the fourth ray starts to come in. Vuonna 25 sanotaan, että neljäs säde alkaa tulla ilmentymään enemmän. And also Master Seraphis Bey is starting to help humanity to meet angels. Ja mestari Seraphis Bey alkaa lähestyttämään ihmisiä enkelten kanssa. So let us be now from that angle aware that we are supposed to start to learn to work with the angels. Meidän tulisi opetella työskentelemään enkelten kanssa. It's only 7 years to go anymore. Enää on vain 7 vuotta aikaa. So the great preparations are going on for that event.
Ja tälle tapahtumalle kaikki valmistelutyö on tiivissä touhussa, as well it is the preparations for his coming, kuten myös hänen tulolleen. So, dearest friends, this uplifting music is really catching something about that great event and this wonderful future for humanity. Tämä musiikki kertoi ja sai osaltaan pystyy ilmentämään sitä suurta riemua ja uskomattoman upeaa tulevaisuutta ihmiskunnalla.
But what about us now during this coming years? No entäpä me nyt näiden tulevien vuosien aikana? The great angels are cooperating with the masters. There is a great negotiation going on and planning and preparation, trying to get the humanity as safely as possible through these fiery times. Pyritään ihmiskunta viemään läpi näiden tulisten aikojen läpi. This great storming times, what the lower lives, the elements and elementals are responding to this transition in humanity. Ja tuon ajan läpi, millä lailla elementit tai